Rakas tervehdys ja tervetuloa tänne Pillaripäiväkirja-pillarikellariin. Ja tällä kertaa ollaankin taas aivan uuden äärellä. Teen tämmöisen kolmiosaisen videosarjan tässä kohtaa DJI:n uusista tuotteista. Jokaisesta tuotteesta oman unboxin videon. Tämän sarjan ensimmäisessä videossa käydään tämän kimppuun. Tämä on DJI Mini 5 Pro Fly More Combo. Jakson seuraavassa osassa käydään läpi Osmo Action 6, Adventure Combo ja sitten kolmannessa osassa Osmo 360 Adventure Combo. Niin. Näillä videoilla katsotaan, että mitä nämä paketit on syönyt sisäänsä ja mitkä semmoiset perusspeksit näissä laitteissa on. Joten tervetuloa videolle mukaan. Ja aloitetaan sitten tästä DJI Mini 5 Prosta ja Fly More Combo. Vähän vaillaan vähän tätä pakettia tässä ja katsotaan, että mitä kaikkea tämä Fly More Combo on sisälleen syönyt. Sieltähän löytyy aika pätevän näköinen salkku. Tämä onkin pikkasen isompi, pikkasen leveämpi kuin vanha laukku. Otetaan ihan tuosta vertailun vuoksi. Vanha laukku vertailun vuoksi. Niin tämä onkin aika paljon isompi, tämä uusi. Sekä niin kuin leveydeltä että pituudelta. No, itse vähän mietityttää heti, että miten tämä uusi laukku tuonne fillarilaukkuun sitten itselle mahtuu, mutta se jää nähtäväksi. Ja aika harvoin mä itse asiassa edes otan koko laukkuun sinne mukaan, että sitten ripottelen noi kamat sinne omiin tavaroihin. Mutta katsotaan, mitä tää on syönyt sisänsä. Tuttu RC2-ohjain. Tässä ei ole mitään uutta. Tämä on ihan samanlainen kuin tuossa vanhassa setissä. Todettu älyttömän hyväksi. Iso näyttö tässä keskellä, niin on tosi helppo lentää, kun näkee mihin lentää. Ja kun kerran tähän on lähtenyt tämmöiseen RC2-ohjaimeen, että sun ei tarvitse kännykkää laittaa erikseen tähän, niin aikamoinen helpotus siihen. Sen kännykän kanssa tuli säädettyä tarpeeksi monta vuotta, niin tämä on aivan loistava, että on tämä näyttö tässä ohjaimessa itsessään. Sitten on akkuut ja tämmöinen latausteline. Eli tässä Fly More Combossa tulee kolme akkua. Kaksi on valmiina täällä lataustelineessä. Ja tiuks. Ja yksi akku on sitten täällä dronessa valmiina. Tässä onkin vähän erinäköinen tämä gimbalin suoja kuin tuossa vanhassa.
Noi, eli sen näköinen on uusi drone. Komea kapistus. Ulkonäöltää, tai paljon eroa vanhaan nähden. Taitaa olla tummemman sävyne. Mutta gimbaalihan tässä on erilainen. Siinä on niin kuin yhden tuuman sensori. Tämä on kyllä komea. Ja uskomattoman kevyt, että tämä droneton akun kanssa painaa alle 250 grammaa. Niin tämä ei liiko ja sitten tuolla omissakaan pyöräilylaukuissa painoa tuo sinne, kun lähtee tuonne videoita taas tekemään. Näppärä toi uusi suoja. Kiinnittää. Vähän menee treenatessa aikaa, että sen saa tuonne alas hyvin napsahtamaan kiinni, mutta hyvin se siihen menee. No. Hieno. Mitäs muuta tuolta laukusta vielä löytyy? On vähän tarraa ja käyttöohjetta ja semmoista lappua löytyi siitä. Sitten täältä löytyy varapropelleita, latausjohto sekä. ND-filttereitä, 3 kappaletta. Mä en ole ikinä opetellut käyttää näitä ND-filttereitä, että nyt varmaan on korkea aika vähän testata, että miten nämä niin kuin workkii. Mitä hyötyä näistä on ja minkälaista kuvaa näiden avustuksella saa. Varsinkin kirkkana päivinä nämä tulee olemaan todella hyödyllisiä. Tässä vielä tämä laukku esiteltynä, kamat täällä uudestaan sisällä. Eli tämä antaa kyllä ihan huimasti tilaa sun muillekin varusteille, mitä sä tuolla kuvausretkillä tarvit. Tänne menee niin kuin tämä drone heittämällä, akkukotelo heittämällä ja ohjain. Tätä pystyy säätämään tätä väliseinää täällä tarvittaessa, niin sit sä saat tänne vaikka mahtumaan sun action-kameran ja vaikka sitten niin mikit. Niin. Kaikki menee tänne samaan pakettiin. Aika näppärä. DJI Mini 5 Pro määrittelee ultrakevyen ilmakuvaamisen uudelleen. Ja Flymore Combo-paketti vie sen entistä pidemmälle. Pakkaus sisältää lisävarusteita, joiden ansiosta kuvaaminen on joustavampaa, lentoaika pidempi ja varustautuminen sujuvampaa niin kentällä kuin matkalla. Alle 250 gramman painoinen Mini 5 Pro kulkee helposti mukana ja tarjoaa vaikuttavan valikoiman ominaisuuksia. Ammattitason kuvan laatu kompaktissa koossa. DJI Mini 5 Pro on varustettu suurella yhden tuuman kennolla, joka tuottaa tarkkoja 50 megapikselin kuvia sekä 4K 60 freimiä sekunnissa HDR-videoa. Lisäksi drooni tukee 4K 120 freimiä sekunnissa hidastettua videota ja 10 bittistä väritallennusta, mikä mahdollistaa ammattimaisen jälkikäsittelyn. Iso arvo voi olla jopa 12 800
joka takaa erinomaisen suorituskyvyn myös hämärässä. Uusi 48 mm Mechtele-tila tuo kohteen lähemmäs ja tekee kuvista entistä vaikuttavampia, erityisesti yksityiskohtia korostaessa. Drooni tunnistaa esteet monisuuntaisesti sekä päivänvalossa että hämärässä. Se osaa väistää esteet automaattisesti ja muistaa lentoreitit, kun valoa on riittävästi. Uusi ActiveTrack 360 asteen teknologia mahdollistaa sulavan ja turvallisen kohteen seurannan eri tilanteissa. Drooni osaa valita automaattisesti sopivan tilan esimerkiksi pyöräilyyn, ja se pystyy seuraamaan kohdetta jopa 15 metriä sekunnissa nopeudella. Takaseuranta lisää luotettavuutta erityisesti monimutkaisissa ympäristöissä, joissa esteiden väistely ja jatkuva kohteen tunnistus ovat kriittisiä. Lentoaika yhdellä akulla on 36 minuuttia, joten toi Flamor Combo antaa sulle 120 minuuttia lentoaikaa. Semmoinen oli toi paketti. Ai ai, malttamattomana tässä odottaa, että pääsee tätä oikeasti testaamaan nyt sitten olla omilla retkillä. Sen verran on tekniikka jälleen kehittynyt droneissa, että huhuu. Varsinkin odotan noita niin kuin hämäräkuvausmahdollisuuksia. Ja tietenkin sitä ActiveTrack-toimintoa, että kuinka paljon parempi se voi olla nyt sitten tässä, kun pääsee tuonne puskiin tämän dronen kanssa ajelemaan. Aivan loistavaa. Mutta hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Jos sä oot dronea etsimässä, niin toivottavasti sä sait tästä muutaman tipsin ja vinkin, että olisiko tää drone just sulla. Jes, palataan sitten seuraavassa osassa. Moro!